Periodikakustantamossa Päivän valon näki kaksi uutta julkaisua. Molempien aiheena ovat vepsäläiset. Toinen kirja kertoo yksityisyrittäjien Piminovien suvusta. Piminovit tekevät suuren panoksen Karjalan seudun talouden ja sosiaalialan kehitykseen. Yrittäjät saivat myös hyvän maineen aktiivista kansalaistoiminnasta ja hyvän tekeväisyydestä. Julkaisu perustuu arkistoasiakirjoihin ja heidän aikalaistensa muistelmiin. Kirja on julkaistu toisen kerran lisättynä painoksena. Toinen teos, Vepsäläiset Pohjois-Euroopan etnokulttuurisessa ympäristössä, on Kieli-instituutin tutkijan Zinaida Strogelchikovan laatima. Historiallisiin, arkeologisiin ja kielellisiin tutkimuksiin perustuvassa kirjassa lukee tietoja vepsän kansasta, joka on Euroopan muinaisimpia väestöjä. Molemmat teokset ovat venäjänkielisiä ja sopivat luettavaksi kaikille historian ja vepsäläisten perinteiden ystäville. Julkaisua ei tulla myymään, vaan ne jaetaan ilmaisesti Karjalan kansallisuuspolitiikan ministeriössä.